Meillä kristityillä on vuodessa 2 erityistä juhla-aikaa, joulu ja pääsiäinen. Molempiin näistä juhla-ajoista liittyy valmistautumisen aika, paaston aika. Silloin me kuljemme mielen matkassa kohti odottavaa juhlaa ja sen täyttymystä. Me suomalaiset olemme jouluihmisiä. Ehkä siitä syystä, että joulu on keskellä pimeää talvea, jolloin kaipaamme valoa. Ja pääsiäinen on keväällä, kun valo voittaa ja luonnossa syntyy elämää. Kuitenkin nämä molemmat juhlat ovat yhtä tärkeitä. Ei ole joulua ilman pääsiäistä, ei pääsiäistä ilman joulua. Niissä on lupaus ja Jumalan rakkauden täyttymys. Tänä pääsiäisenä haluan lukea sinulle Aadi Surakan rukouksen. Tyynymurheellinen sydän on pääsiäismessun aika. Ei ole yötä, on vain aamu valoa täynnä. Hän, joka on kirkastanut hauran hämäryyden, lempeästi murskaa murheesi sinetit ja sielusi maisemaan puhkea valkea narsissi, yksinkertaisen ilon ja nöyryyden kukka. Odota hiljaa sydän. On pääsiäisrukouksen aika. Jumala itse vihkii sinut rakkautensa salaisuuteen. Riemullista siunattua pääsiäistä sinulle ja läheisillesi.